about the great team from Finland. Are you ready? Are you ready? Are you ready? Aha, se on täydet 40. Vähän niinku Paimion rastilla. Suunnistuksen erikoisseuralla. Kysytäänpäs tuolta Mannerveden Simolta, että miten tää homma oikein lähti liikenteeseen? Paimion rasti perustettiin syksyllä 1985 sen jälkeen, kun vielä Paimion urheilijoiden nimissä oli järjestetty suunnistuksen SM-kisa. Ja viimeistään silloin me todettiin, että tämä porukka kyllä pystyy pyörittämään ihan omaakin seuraa. Ja se tapahtui aidosti sillä tavalla, että mikään äijäporukka ei sitä perustanut omassa keskuudessaan, vaan se oli perustava kokous, jossa oli kymmenittäin ihmisiä ja siellä valittiin ensimmäinen hallitus ja toiminta alkoi täysillä. Mullahan tää nyt on tämmöstä omaa puuhastelua vähän enemmän kuin suunnistelua nykypäivänä, mutta teitä varmaan kiinnostaa kyllä, että mitä siellä Paimion rastissa nykypäivänä tapahtuu. Paimion rasti on hyvin toimeentuleva keski-ikäinen. Niin, se on dynaaminen ja eteenpäin katsova yhteisö. Siltä se näyttää näin sivusta katsoen. Rahkola, Markkila, Enroth, Kiljunen, Keskitalo, Fagerlund, Tammisalo, Moilanen. Kaikki hyvin, lähtö ykkösessä. Ei muita kommentteja. On keli tämmönen kiva. Koivuniemi Alma, Peippo Ella. Onko sun poplari päällä? Hyvin menee. Sä oot tulospalvelumaestro. Ai semmonen titteli. Miten tuo suoritus? Taisi olla aika, jos ei täydellinen, niin 99%. Joo, tänään oli kyllä ihan huittominen suunnistuksellisesti. Onks hyvät eväät? Näin jaksaa. Laskaspäivä ollut. Ja tässä sarjassa palkitaan sitten 3 parasta. Joo, tämän porukan kanssa tuntuu siltä, että kisat menee aina ainakin lähes täydellisesti, mutta nyt tuntuu vähän siltä, että olisi hyvä päästä lepäämään. Tehdään niin, että katsotaan sitten syksyllä uudestaan. Joo, meikäläinen yleensä joutuu niihin nörttihommiin niissä kisajärjestelyissä, mutta kerran pääsin kyllä kuskuakin käyttämään, kun
Viking Line rasteja järjesteltiin. Mutta totuushan on se, että se on sen verran sujuva kone toi Paimion kilpailujärjestäjät, että Lasunkin piti vähän näytellä sitä väsymystä. Onhan meillä ne viikoittaiset peimarin rastit. Tai peimarit, niin kuin sillä puhutaan. Mimmostakohan siellä on nykyään? Katsomatta kun tuonne ja silmis oli ripset, ja silmis oli ripset, ja silmis oli hirsilipset. Humppa, humppa, hei! Kuntovenlat. Siinä on kovakuntoisia naisia. Täytyisi varmaan ottaa ne joskus tänne luomupunttisalille. Siitä mukava porukka, että miehiäkin ottavat mukaan, mutta aika harvaan tainnut uskaltaa mennä. Mistä lienee johtuen? Oli pakko laittaa aurinkolasit, ettei näy punaiset silmät, kun on ollut koko yö. Kuka on rastituvan paras maalari? Kyllä se minä oon. Minä tietenkin. En se ainakaan minä ole. Minähän tietenkin.
Allekirjoittanut tietenkin. Ja mä sanoisin, että se on täällä, uskotko tää? Ei, se on karannut jo. Se on kermo. Kermo heiluttaa pensseliä siihen malliin, että ei ketään muu heiluta. Se on siis se on kolminkertainen, niin kuin, jos vertaa esimerkiksi puheenjohtaja, tekee tarkkaan jälkeen joo, mutta kermo tekee niinku työtä. Siitä tulee neliöitä kuule ihan eri tahtiin kuin muilla. Olihan se kyllä pitkästä aikaa hieno päästä oikein pensseliä heiluttamaan sinne Rastituvan maalaustalkoisiin. Sehän on ollut joskus oikein kyläkoulu, mutta nythän se on tommonen meidän oma seuramaja ja alusten varast. Meidän kilopoikakin alkaa olla jo 3,5 vuotta vanha. Mitenköhän ne Rastin omat nuoret siellä mahtaa touhuta nykypäivänä? Paimion Rastis oli silloin alkuaikoina niin paljon nuorta väkeä, että mä joskus sanoin puolitosissani, että me voitaisiin järjestää oravapolku maaottelu Tapiola, muu maailma ja pärjättäisiin hyvin. Ella P. Julia. Ella R. Leevi T. Miten se on mennyt suunnistus tänään? Ihan hyvin. Tää tuli 5 kilsaa verrasta uunesta, mutta muuten joo. 5 kilsaa vaan? No, ei mä tiedä, varmaan kilsan verrasta. Kukas teistä on sellainen taitonikkari? Minä on paras. Onks muut pojat samaa mieltä? Ei. Kunto. Paras. Toimii. Kivat. Metsä. Murhaispesä. Fantastinen. Perhe. Yhteisö. Liikuttava. Ystävyys. Seura. Yhdessä. Ai että yhdessä. Sehän on ihan hyvä. Itse meinasin sanoa, että oma. Yhdessähän me ollaan siellä oltu siellä PR-jumpassa monesti reenaamassa. Itekin sitä tuli joskus vähän liidattua, mutta nykyään siellä taitaa olla niin kovat alkuverryttelyt, että keski-ikäisen pohja katkee välittömästi. Näitä hommia, niin selkä pysyy kunnossa. 4, 3, 2, 1.
Aika paljon on nähty ja koettu, mutta yksi vielä puuttuu ja sitä mä tässä odottelen, että Paimion Rasti voittaa Jukolan Viestin. Uskon, että se vielä tapahtuu. Joo, kyllähän se Simo on kanssa samalla linjoilla olen minäkin, että kyllä se suurviestin voitto olisi aika hieno. Mutta todellisuudessa niin varmaankin niin urheilullisessa mielessä nuo maailmanmestaruudet on jopa kovempia juttuja. Mutta sillaihan nuo vieläkin reenaa siellä, että ehkä se joskus vielä onnistaa meitäkin. Jaha, pojat, se alkaisi olla varmaan herätysaika. Siis nää on ihan niinku tikku. Kerro vaan. Paskatikun nokka jäi nää, ei vaan voinut mitään noin. Mut tosta vaan juoksin täältä ja muutakin virheitä otin tarkkaan, mut ei saanut kiinni loppuja. Siis tässä vielä otettiin pientä virheet tähän. Mut sitten Aaperin kanssa ajettiin kiinni tässä niinku 100 metrin ero tässä hakkualueella. Sitten vielä tonne ja Toppi tekee virheen tuolla ja mä korjaan sen siitä. Ota sen voiton sit kotiin. Näinkö se meni, Aapeli? Joo, just näin meni. Kartta oli pielessä, niin sen takia mä hävisin. Kaikki muut meni täydellisesti, mutta kartta pielessä. Kun meidän harjoitusmäärät kasvaa, niin se infektioriski selkeästi nousee. Eli urheilijoiden täytyy olla erityisen tarkka niiden infektioiden kanssa. Tämä varsinainen palaveriosio. Hieno nähdä, että täällä venytellään ja levätään ja ollaan muuten palautuneessa tilassa. Eli tämän tyyppisellä agendalla mennään.
Kyllä se 25 manna, se on jännä kyllä, että vähän se on semmoinen hupiviesti, mutta aina se vaan saa ihmiset syttymään ja toiset oikein kunnolla. Varsinkin Suomisen Juha, niin se on aina ihan liekeissä. Täytyy varmaan itsekin vielä joku päivä kyllä. Jos näistä pohkeista vielä sen verran saisi irti, niin joku vuosi mä sinne lähden sinne mannaan vielä. Hyvä Kasu! Hyvä Suvi! Hyvä! Juita irti. Tossa on meidän eka. Juita rauhoittelee. Mitä helvetti? Kato, se jäi heti. ja mikä se Juunaksella oli siellä? No, oli vähän säätöä tohon vaihdon aikana, niin mä syyttään sitä. Sai Satulta vähän vetoapua tähän. Oliko Satun vika? Joo. Se otti vissiin väärää karttaa, niin tuli vähän säätöä. Täytyy laittaa Satulle vähän kertauskurssia, että miten se kartta otetaan sieltä televistä. Sillä oli lähtenyt numero paidas, niin se oli vissiin. Sit se ei ollut ihan varma. Se on toi nuorten tyttöjen osuus, missä tulee tollasia säätöjä aina. Mitäs mieltä, Klaus, oot näistä 25 mannan viestin järjestelyistä? No joo, sehän on taattu, että kun Ruotsiin tullaan, niin joku menee päin persettä. Mutta voidaankin saat nyt näinkin järjestää. Entä miten näet, miten Paimion rastilla on sujunut tänään nämä kilpailut? No ei oo paskahäävisti mennyt, mutta ihan kiva on ollut silti.
sillä laillahan tää on tullut mukavasti tää digiaika näihin seurahommiin. Ei sitä ole pakko aina olla edes kotona. Tästähän mäkin näitä kotisivuja ja värkkäilyjä tehnyt noita seuran helpoimpia hommia, eli johtokunnan kokouksissa istumisia. Meillä on sellainen ehdotus, että järjestetään marraskuussa Paimion Rasti 40-vuotiskaala. Mitäs sanotte siihen? Kannatetaanko? No se tuli ainakin helposti se päätös. When I run in the forest, the others have to rest. I'm fast as the rabbit, and never gonna stop it. My back is off, the others see, they can only follow me. When I jump over the stones, I feel myself like Indiana Jones. Like in heaven, that's how I feel, my feet are still, it's all I need. My brains work very hard, all the time, from the start. When I see the final straight, the rest of the runners are yelling, "Wait, what you see, why is your hands? Cause my club